No niin, tässä videossa vähän sitten VHS-asiaa taas jälleen kerran, eli puhdistellaan vähän kuvapäitä tässä ja lopuksi mä näytän onnistuinko mä tässä operaatiossa ja sitten katsotaan tuosta sateenkaarihyllystä pari herkkupalleroa, mitä voisin sitten näillä uusilla hienoilla videoilla katsoa, joten let's go! Eli vähän taustaa tähän alkuun sitten ennen kuin mennään itse asiaan, niin mulla on aikaisemmin ollut tää videonauhuri, tää Mitsubishi HSMD 3000E2, joka siis on ollut mulla käytössä siinä kapasiteetissa, että mä oon kaapannut tällä leffoja. Ja ihan hyvä peli tää on ollut ja tää on vähän erilainen sen näköinen laite, koska se on ilmeisesti niin kuin sairaalakäyttöön sitten tehty, että jotain tämmöstä niin kuin ultraäänikuvaa on sillä voinut nauhoitella ja kaikkea tämmöstä. Mutta siis mä hiljattain huomasin tässä vittumaisen piirteen, että kun mä olin jotain kaapannut tuossa jotain 85 vuoden leffoja tuolla ja mä kattelin niitä tuossa aamulla kuntomatolle ja sitten mä huomasin, että saattaa tässäkin leffassa on tommonen niinku sahalaita tuo reunassa. Sitten mä aloin miettiä, että ei näissä kaikissa nyt, mitä mä viime aikoina voi olla niinku sama vika niinku siinä kasetissa, kun se on yleensä niinku se on huonon kasetin merkki, mutta sitten mä rupesin miettimään, että vittu ei niinku peräkanaa on samanlaisia tuloksia. Sitten mä aloin katsoa, vertaisin jokin aikaisempaan, mitä mä olin kaapannut vuosia sitten. Sitten siinä ei ollut mitään vikaa, ja sitten kun mä tällä pyöritän siinä tossa, niin okei, siinä on sahalaitaa semmoista. Siinä ei välttämättä näe, mutta kun siihen alkaa kiinnittää huomioon, niin se on tosi vittumaista. Ja mä ajattelin, että okei, mä en tiedä, oliko se alusta lähtien tällainen, vai onko se vasta mennyt semmoitteeksi, mutta kun pointti on siinä se, että niinku, en mä huomannut sitä, kun en mä nyt aina, kun mä kaappaan jotain, niin en mä sitä heti kato, mä arkistoin sen, ja nyt vasta niin aloin kiinnittää huomioon siitä, ja vittu, että vitutti saatana. Mutta nyt sitten tuli tämä uusi nauhuri ja tämä on ehkä kaikkien aikojen nauhureitten kingi, jopa Tervolan videoparonikin tätä suosittelee, eli tämä on semmonen kuin LG RC389H-mallin, eli tässä on kaikki herkut, tässä on DVD-soiti ja digitaalinen kuvanparannus ja upscalaus 1080p asti. Tässä on HDMI-liitin myös takana ja Super VHS-komponentit ja kaikki äänet erikseen, optikaalinen äänikin erikseen. Kyllä, että tää on ilman muuta niin kuin ollut LGn se lippulaiva sitten, että ne on varmaan tämän jälkeen sitten lopettanut tämän videonauhuri tehtailuun sitten kyllä. Ja tämmöstä mä oon kyllä muutenkin etsinyt tätä, missä on semmonen kunnon tämmönen HDMI-ulostulo. Mulla on pari niitä ollut, mutta molemmissa nauhurissa on ollut, toisessa nauhurissa semmonen vittumainen vika, että se niinku ruttas nauhaa, niinku ihan randomisti, tiedäkö. Ja mä en mä tämmösiä vittu käytä kyllä. Mä oon antanut ne aikaa sitten johonkin eteenpäin. Ja toisessa oli varsinkin tosi kummallinen vika, että siinä oli joku semmonen vika, että kun jos siinä oli hifi-ääni tai monoääni, jompikumpi, niin se ääni kuuluu ihan niin kuin jostain, teeksää, haudan takaa. Tämmöstä niinku, mä en ikinä niinku huomannut, tai siis ikinä niinku nähnyt aikaisemmin semmoista vikaa kyllä missään. Ja niinku, mä en tiedä kuinka moneen kaappaukseen tääkin vaikutti, koska minä en todellakaan, jos mä kaappaan arkistoa varten näitä videoita, niin mä en todellakaan monitoroi mitään niinku äänen niinku laatua siinä, että semmonenkin on tullut koettua. Eli kaiken näköistä on tullut nähtyä kyllä videokaappaushistorian aikana kyllä, että mitä monta tuhatta leffaa mä oon kaapannut kyllä, niin kyllä siinä niinku on välillä tullut kaiken näköistä niinku häiriöä, mutta ei ikinä kyllä tommosta näin. Mutta nyt kun on nämä uudet nauhurit, niin mä ennenkin haluan saada ne toimii, sillä tässä oli semmonen pieni caveat. Ensinnäkin kiitos Ernolle. Eli tämä äijäluola Erno, missä kävin kuvaan se Ernon komiat kokoelmat, missä on sikana hienoja pelikoneita. Ja lisäksi Ernohan järjesti noin Finnish Retrocon 2025 festivaalit. Molemmista on video, tuossa on pistänyt linkkejä, niin menkää kattoo niitä videoita. Mutta Erno oli myymässä nämä, koska Erno sanoi, että hän mieluummin haluaa keskittyä pelkkään digitaaliseen, ei kuin analogiseen. Eli ei niinku välitä siitä digitaalisesta ulostulosta sitten. Ja näin, ja tää on siis harvinainen video, ja tää on kyllä, niin kuin sanottu, mä oon etsinyt näitä, mutta tässä on semmonen pieni caveat, niin kuin sanoin, niin tässä on sillä, että tässä on kuvapäät ihan tukossa.
Eli kuva niin kuin värisee tällainen. Tässäkin näette siinä, kun pyörittelen tuossa Deathwish 3, niin siinäkin kyllä niin kuin selvästi näkyy, että joo, ei tästä kyllä näe mitään. Yleensä tämmöinen vika, kun kuva värisee juuri tällä tavalla, niin sen pystyy katsoa myös sillä, että kun kelaa eteenpäin, niin se on kohtalaisen selvä se kuva tällainen. Ja taaksepäin sama juttu, niin ja ääni kuuluu ihan hyvin. Niin se on silloin oppikirja esimerkki siitä, että siis todellakin ne on kuvapäät tukossa. Ja yleensä tämä korjautuu ihan sillä, että pistetään kasetti pyörimään. Ihan mikä tahansa kasetti, pistä se vaan pyöriin. Niin kun. Joskus se voi mennä nopeasti, joskus se saattaa kestää niin kun tuntikausia. Nyt mulla meni hermo, siis mä varmaan mitähän mä olisin pyörinyt, ainakin 5 tuntia pyöritin erilaisia nauhoja siinä. Ei mitään muutosta ollut siihen kuvaan. Joten johtopäätös on nyt se, että nyt tarvitaan vähän kättä pidempää, eli avataan tää sucker tästä, avataan se auki ja sitten aletaan putsailemaan. Mulla on tässä tämmöistä kuin Video Contact PRF, kuva- ja äänipäiden erikoispuhdistusaine. Tää on nyt, satuin löytää tuolta Triosoftista tuosta Tampereelta tämmöisen, mutta ihan mikä tahansa isopropyyli, semmonen elektroniikan puhdistusaine käy varmaan ihan yhtä hyvin kyllä. Miksi just isopropanyylin? No, koska se on se alkoholi, mikä puhdistaa. Tämä viina on aina hyväksi, niin sillä saa yleensä hyvin puhtaaksi noin. Kyllä nyt varmaan joku muukin vähän kevyempikin puhdistusaine voi käydä, mutta otetaan nyt kunnolla sitten tällä. Lisäksi mulla on tavallinen ristipää ruuvimeisseli. Näissä on aina yleensä aika simppelisti nämä. Tässä näyttäisi olevan 7 eri, ei tässä ole kuin 5 eri ruuvia, millä pitäisi saada tää ylös tää kansi sitten. Niin se ei ole mitenkään paha kyllä. Ja lisäksi sitten samassa Triosoftista otin tämmösiä. Nämä on tämmösiä jotain... No nämä on niinku varsinaisesti tämmöisiä staattisia niinku, näytönputsausrättejä sitten, että ei nyt mä en ole näyttöä nyt putsaamassa, mutta niinku käyttää ajaa ehkä sen asian. Ihan nyt ensimmäiseksi avataan tästä tämä kyseinen potilas ja katsotaan sisälle sitten. Viimeinen ruuvi on nyt auki ja katsotaan, kyllä tästä se lähtee. Näin olkaas hyvät sitten. Video on auki ja tulkaapa lähemmäs. Ihan nopeasti käydään läpi, että mitä tässä nyt nähdään. Että tässä nyt on tietysti tämä DVD-asema ja mitä kaikkea tässä on, että siihen me nyt ei keskitytä kauheasti. Mutta tälle puolelle sitten mennään, niin tämä on itse tämä niin kuin ongelman ydin. Tässä on tämä kuvarumpu sitten, että siihen on nyt sitten pölyä kertynyt. Yleensä se ei, niin kuin ei sitä mitenkään silmällä kyllä siitä näe, että se on mahdotonta. Tämä on se, mikä pyyhkii nauhaa, sitten kun nauhoitetaan, mun ymmärtääkseni kuvarumpu myös kirjoittaa sen. Ja sitten niin nämä on näitä, mitkä niinku periaatteessa hallitsee sitä nauhan asentoa siinä, kun se on playbackina tai stopissa. Sitten täällä on, onko tämä nyt se äänipää ja näin, siinä ääni luetaan siinä. Jos nyt joku meni väärin, niin älkää nyt tulko tappaa mua. Mutta siitä aletaan sitten puhdistelemaan, eli tosiaan tässä on tämä kuva- ja äänipäiden erikoispuhdistusaine. Voidaan vähän suihkauttaa oikeastaan suoraan tähän meidän ongelman ytimeen. Ei tätäkin on varmaan aika paljon menee, vähän liikaa kyllä, mutta nyt siinä ainakin pitäisi olla kunnolla tätä tyhnää sitten. Niin tästä kuule ihan vaan käydään, pyöräytetään tätä muutaman kerran ympäri ja katsotaan, ettei, tietysti voisi olla joku hanska tässä, ettei osu sormet suoraan tuohon metalliin, mutta en mä nyt suoraan varsinaisesti tuohon kuvarumpuun osu sitten. Ei kannata sormella tosiaan koskea siihen. Niin. Oho. Katsotaan nyt sitten. Vedetään kiinni tästä. Kevyesti painaa. Pitäisi olla ihan ok. Vedetään sekä ylhäältä että alhaalta. Vedetään tää. Onko tässä joku jälki? Näkyykö siinä joku jälki sitten taas? En mä tiedä. Näin. Ei sitä mitään yleensä kyllä tartu, mutta katsotaan toimiiko tää nyt sitten. Jaa, kyllä sieltä muuten aikamoinen likaroiske tarttuu tohon kyllä. Näkyyköhän sinne kameraan kyllä.
Joo, kyllä siellä kuule hirveellä ja paskaa oli tarttunut sieltä jostain. Mä en muista, miten se Erno sanoi, että se oli nauhoittanut jotain ja sitten kuva oli mennyt poikki. Vielä kerran pyyhitään ympäri. Sitten tässä voi piruuttaa pyyhkästä tämän pyyhkimispään tästä. Pyyhitään se ja samalla voidaan ottaa, kun nyt kertaa ollaan täällä, samalla voidaan ottaa tästä äänipääkin puhtaaksi sitten, kun on aineet ja peljätä pensselit. No voi näitäkin ottaa. Näin ei välttämättä kannata kauheasti näihin muoviosiin koskea sitten tällä jos siinä on isopropanyyliä, koska se saattaa se muovi niin kuin alkaa kuivuun tuosta alkoholista siitä sitten. Ja saattaa, että se sitten alkaa murenee sitten myöhemmin. Mutta. Ja vielä ennen kuin tässä nyt kytkee sitten töpseliä seinään, niin kannattaa se ihan pieni aika kuivata. Ja ennen kuin pistää nyt mitään töpseliä seinään, niin kannattaa pieni aika odottaa pari minuuttia, niin se varmasti kuivuu sitten. Että ei se nyt mitään sähköiskua tule, mutta jos on tahmea toi kuvarumpu, niin silloin se nauha saattaa jäädä kiinni siihen. Kasetti pyörii hyvin, ääni kuuluu hyvin, pysäytyskuva on ok, kelaus näkyy melkein ok, mutta ei mitään auta, vaikka on puhdistanut kuinka monta kertaa ja käyttänyt jopa tätä isopropyliä, niin ei auta. 1,5 viikkoa on kulunut nyt sitten siitä, kun viimeksi tätä videoa kuvasin ja nyt jatkuu. Mä en saanut mitenkään kuvaa tästä näkyville, en vaikka vedin tällä videopäiden puhdistusaineella sitten siinä ja kävin vielä sitten hakeen tästä sitten tämmösen elektroniikan yleispuhdistusaine sitten semmoisen ja koitin vielä kerran siinä, mutta siis tulos oli aina sama, aina näkyy semmoista hevon paskaa vaan ruudussa sitten jo. No sitten siinä vähän pohdittiin, että mikä tässä voi olla vika, niin arvioitiin sitten se Erinon kanssa tossa, että onkohan siinä sitten se nauhan syöte sitten mennyt rikki, että se niin kuin syöttää sitä eri kulmaa. Ainakin tätä mieltä oli sitten ChatGPTkin, kun sinne nämä oireet syötettiin ja sitten se, että mitä sille on tehty. No, minähän nyt en osaa kyllä mitään tehdä mihinkään, tiedätkö, nauhasyötteeseen tai mihinkään muuhun, joten sitten oli vaan yksi vaihtoehto, eli Tampereen TV-huolto, niin se on tuossa Tammelantorin liepeillä siinä sitten. Löytyy netistä, jos googlaatte, niin vein sen sitten sinne, että onko mitään tehtävissä ja se ukko siinä sitten katsoi ja katsotaan nyt sitten, että mä soittelen sulle parin päivän päästä sitten tai laitan viestiä mitä vaan, niin mä katsoin, että mikä siinä tilanne on sitten tässä laitteessa. No, semmonen tilanne siinä sitten oli, että se soitti sieltä ja sanoi, että kuule, nyt on semmonen homma, että sulla on kuule kuvapää rikki tossa, eli SP-kuvapäästä ei tuu mitään kuvaa. Eli tässä on ilmeisesti 6 erilaista kuvapäätä, on LP:lle 2 ja SP:lle 2 ja sitten on stereoäänelle 2. Tänään mä en tiedä, jotain siinä se selitti, mä en nyt muista mitä ne on, mutta niin kuitenkin SP siitä niin kun rinkulasta ei tule mitään signaalia, että se syy minkä takia se näkyy, pysäytyskuva näkyy ok ja minkä takia kelaus näkyy verrattain hyvin, että se niin kun periaatteessa niin kuin vuotaa sinne LP-puolelle, että se osaa niin kuin näyttää. Jotenkin tällä. Mä en nyt ole mikään todellakaan videoiden asiantuntija, että miten kuvarumpu toimii, mutta jotenkin se niin oli. Tässä on sitten se potilas, mikä sieltä otettiin pois. Tämä kyseinen kuvapää. Siltä näyttää videon kuvapää. Mä en tiedä, ei sen oikein näytä yhtään millekään, että näin. Ja niin onnekkaasti sitten kävi, että vaikka näitä osia saa vielä kuulemma uutena tehtaalta, mutta sillä oli kuitenkin niin siellä varalla samanlainen laite, että se oli eri tavalla rikki, mutta siinä oli ehjä kuvapää kuitenkin ja se sitten vaihdettiin tähän ja koko operaatio maksoi 85 €, eli se lisätään tähän sitten 70 hintaa ja oikeastaan siihen voi nääkin 10 kappale lisätä siihen hintaan sitten, että nyt ollaan sitten 175 € hinnassa näin kun äkkiä päässäni laski. Vielä ollaan ihan plussan puolella, nimittäin esimerkiksi eBaystä tilaa tämmöisen RC 389H, niin se saattaa äkkiä olla semmoinen joku 500 sieltä sitten, että jos semmoisen haluaa. Niin sen pitäisi nyt toimia sitten tämän uuden kuvapää, joten nyt kun lupasin sitten mennä tuohon sateenkaarihyllyyn, niin mennäänpä katsomaan sieltä joku filmi ja mennään sitten testaamaan. Siinä on Mafian kosto. Tää kyllä vaikuttaisi heti kiinnostavalta. Saa kertoa kommenteissa sitten, että näkyykö jotain
Paha riiva. Tätä muuten on ikinä nähnyt. Sehän oli se Magic-elokuva. En ikinä ole nähnyt. Nyt alkaa kyllä sateenkaarien katselusetti kyllä. Se on, no Clintin kourallin dollareita se on nähty. Sitten tää kiinnostaa tää italialainen leffa kans, tää Huumereitti kyllä. Galaxiina löytyy muuten DVD. Tää on ihan sikahieno kansi kyllä tää. Ja hei, mä en oo ikinä kattonut Yöporttieria. Mulla ei oo mitään versioa siinä. Se kiinnostaa kans todella paljon. Joo. Sitten on nämä suomalaiset filmit, nämä Satu Sammosta ja Kalle Kustaa Korkki. Sitten on, Mountain of Cannibal God. Mistä tuli mieleen pitää Severinalta tilata se 4K. Toivottavasti nyt Black Friday-alennuksessa on se, niin mä ostan heti. Sitten on Armoton mies. Bronsonia löytyy vissiin multa DVDn. Sitten tätäkään on ikinä nähnyt tätä 20 miljoonan kaappausta. Se kiinnostaisi kans. Ja sitten tietysti myös Sos Concorde. Tää kiinnostaisi kanssa. Eikö se ollut Ruggero Deodato lentokone-elokuva? En ole ikinä nähnyt. Tämähän on mulla vissiin, oli Severinen 4K:na. Tämähän just tulee Blu-rayna sitten en ole vieläkään saanut Treasured Filmsiltä pitäisi tulla Blu-ray. Saakelit. Mutta siis mun täytyy kyllä sanoa, että Tappaja hai surffaajien kauhu, niin tässä on kyllä ehkä paras suomennos kyllä ikinä. Ja kansi on aivan mahtava, aivan sairaan siisti. Aivan törkeen siisti. Kehrävä kuolema. Sitä en tiedä mikä se on. Sitten on Italo, taas on vähän harvinaisempaa, Italo-krime iskuryhmä kyllä. Siinä on mahtavaa meininkiä kyllä. Katsotaan lähempää oikein. Oi että, kattokaa sitä. Oi sookeli. Oi että kuin hieno. Sitten täällä takakannassa lukee, että taistelu gangstereita vastaan on alkanut. Oi. Sitten oli, mitäs siellä vielä sitten? Tää on semmonen, mikä mua todellakin kiinnostaa. Super Flying Man. Vastaan vihollinen numero 1. Tämähän on kuulemma aikamoinen kalkkuna elokuva, eli tää on jonkin sortin supersankarielokuva sitten. Italialainen supersankarifilmi. Hänet tunnetaan puumamiehenä tai Super Flying Manina. Aztekien legendan mukaan hän oli jumala, joka laskeutui taivasta kukistaakseen maailman herruutta tavoittelevan superrikollisen Cobran. Oi jumalauta, kun kuulostaa hyvälle. Hei, ja nyt katsojat siitä sitten, niin mä voisin katsoa näistä joku ja tehdä videon. Pistäkää sinne nyt kommentteihin ihmeessä näistä sateenkaarista, jota nyt näette, niin mitä haluaisitte nähdä videona sitten? Lupaan tehdä semmoisen kyllä. Mark Superkyttä. En ole tätäkään nähnyt. Ja näissä on hienoa se, että siis suurinta osaa mä en ole kattonut kyllä. Ja hei, ei tässä vielä kaikki sateenkaaret. Nimittäin mullahan on täällä vaikka kuinka saakelisti sateenkaarta. Ilmojen haukat ja sitten taistelu punaisella hietikoilla ja kikkelimyrkytys siinä löytyy, se on paha myrkytys. Ja sitten löytyy 3 kopla vaikkapa siinä vähän komediallisempaa spagua ja sitten on vaikka kosta. Ja tässä on selvästi mulla nämä spagut on tässä kyllä, että spagettivesternit, karate-kauhu lännessä, tää voisi olla ihan sikakova kyllä. Tequila. Onpas rupuset kannet kyllä mulla siinä. Mutta ei läheskään niin rupuset kuin hopeasatulla ratsastajassa. Tää on karmeessa kunnossa. Tiedän. Moni heittäisi kyllä tommosen roskiin. Mutta nyt minä valitsen tästä kyllä hyllyn tarkastettavaksi tämän elokuva. Palkkiometsästäjä eli Bare Knuckles, ja tän on ohjannut se sama äijä kuin mikä on ohjannut Ilsa She-Wolf of the SS, joten nyt pistetään sisään ja katsotaan miten se toimii. Toihan menee nyt sitten HDM:llä, tulee kuva ja se piuha menee väliaikaisesti tohon mun vahvistimeen kiinni, eli tää on nyt väliaikaisesti tässä mun kuntomaton päällä. Mutta sieltä alkaa ohjelmaa tuleen, kyllä. Nordic Video esittää. Ai, mitä videokultaa. Perkele. Lauta, ne ei enää nykyään tee tämmösiä introvideoita kyllä näin sairaan siistejä kyllä. Kyllä tässä on niinku ehdottomasti tämmöistä videonostalgiaa ja sateenkaarinostalgiaa kyllä täytyy sanoa. Ja siis leffa en ole ikinä nähnyt. Odotan kyllä innolla, että
minkälainen leffa tämä kyseinen Palkkion metsästä on. Ja nyt mä haluaisin, että te oikeasti pistätte mulle viestejä, jos tuosta hyllystä löytyy jotain semmoista, mistä te haluaisitte, että mä katselen ja kuvaan videon teidän iloksenne sitten. Mä mielellään nyt katselin näitä VHS:ia, koska on tullut sanottua, on siellä livessä tullut monta kertaa ilmi, että mä en ole nähnyt suurinta osaa näitä VHS-leffoja. Ja nyt on Bare Knuckles on siinä sitten työstön alla sitten siinä. Se piti näyttää vielä, että kaukosäädinkin toimii kyllä, että tosta kun pistää kelaamaan, niin sieltähän se kelaa hienosti. Dean Candy on muuten tässä ollut Director of Photography sitten. Se on kova kuvaaja, Carpenterin näitä suosikkiäjiä. Mutta tämmösiä hyvin näkyy. Pistäkää mulle kommenttia, mistä haluatte VHS-videoita. Ja palataan sitten seuraavissa videoissa sitten asiaan. Se on moro!